Joo, tänään pitkä otettu päivä eessä. Lähdetään tonne Turkuun päin. Turkuun päin tekee Kartsa Suomen ennätystä. Sieltä on Tampereet pari autollista tulossa myös porukkaa. On hyvä jengi kasassa. Kamma. Joo, nyt aletaan lähestyä spottia. Tässä on pian kävelymatka sinne. Ei siinä saa hyvä alkulämpö. Kyllä huomaa, koko ajan alkaa jännittää vähän enemmän. Kohta päästään näkemään, miltä se 2.7 oikein näyttää. Heittää vaan suoraan. Joo, eli toi äskenen olikin se olikin 25 metriä. 2.7 on tuo toisella puolella. Lähdetään kohta tsekkaan. Jengi haluu hyppiä tosta matalemmalta, ehkä vähän lämpää. Ite kelasi hyppää suoraan se 2.7. Ja kyllä vähän tässä alkaa jännittää. Sen takia hirveästi juttu lennä. Valmiin. Let's go. Kaupa. Tehdään. 3, 2, 1. Let's go! Yes! A steady catch a charge, wonder when they funny give me is a paradise, but I've been here for a while. You know I cried 'cause it's so hard to smile, and I can't lie, I got that fire on me now. See why my life been so hard since a child. Bitch, that's the black of my bitch, lay the pussy down. Niggas steady dissing when they know they out of time. I never listen, I burn all these bridges down. Nigga, why I'm always tripping, trying to kill a nigga now? It's the paradise. It's where I live. And they gon' have to give me all the love that I done give. I'm sick and tired, I always told it cause I wanna live. Sometimes, baby, I just need a hug for being real. Society trying to make the judge give me some years. And I'ma want some blood every time I shed a tear. All good! 26,3 miinus 25,3. Spotti löytyy. Se olisi 2,6,5 metriä. Näytti kyllä ihan hypättävältä. Joo, mä tuun käy. 2! 1! Ja! Tule! Käsi sijoiltaan vähän. Joo. Oipa sieltä. Ja kaveri pitäis... Pystytkö sä potkii ite? Joo, kyllä mä. Ei ainakaan paskat tullu housuun. Huumori lentää. Saatko se yksin?